On siellä jo. Kyllä siellä on jo. Onks noi ahvenia vai mitä no? Joo. Siellä se pyydy, se on vedessä. Jaha, sieltähän tuli heti joku. No niin. Onko ne paistettuna sit vai miten hyvin? Onhan tämä tähän meriahvon. Joo. Tähän tulee tuolta. Ai se nousee tuolta alhaalta päin tänne. No niin, on, nyt onneksi ei. Meneekö se pussi? Sieltä ne nousi. Rantaan joo. Joo, se tulee sieltä päin. Mä luulin, että ne tulee tuosta Tuuslajärjestä. Ei ne pääs. No nyt on vasta viikko sitten teki ne kuuden paro, että nyt siirrytään vesi tuolta alhaalta. Joo. Joo, sen takia perusjärjestelmää. Niin. Joo. Nyt on vähän huonommin aikaisemmin. Se on perusjärjestelmää.